Dadi Sarapi täällä, moro, ja viime kerralla kävi suhteellisen heikosti viimeisen bossin kanssa, mutta nyt mä en tiedä monta tuntia mä oon grindannu, mutta mä oon mennyt sen Underin kolosseumin varmaan yli 20 kertaa, ja nyt mun tiimi on 55 levelsiä paitsi Jadelsonen 56, ja mä en oo vielä päättänyt mitä järjestykseen mä laitan, mut ja tosiaan, tää Makkargo lensi helvettiin ja vaatin tuomio sinne tilalle tähän viimeiseen matsiin, koska ei sillä Makkarana ei tehnyt mitään. En viittinyt edes levelata siitä tähän viimeiseen vääntöön sitä. Vaan olisi kuollut, niin tsekataan nämä iskut nopeasti. No täällä ei ole muuttunut mikään sitten. Tää Jandersoni oppi Psyhikin heti seuraavan levelillä, kun mä rupesin grindaamaan. Eli heti siinä seuraavalla sen viimeisen bossin jälkeen. Ja sitten tänne mä aloitan Toxicin. Ja sitten tän Blizzardiin mä käytin PP-apin. Sitten täällä on ihan samat. Tänne tuli Shadow Balli. Ja sitten täällä on Psych, Meteor Mass, Hyper Venus, Lurke Bombi. Tää alkaa sopivasti vielä. Mä ajattelin, että levelillä kaikki levelille 55. Niin tää oppi levelille 55 ton Meteor Massin. Niin I'm okay with this. Tuli niinku periaatteessa kaupan päälle. Täällä on Quick Love. Jep, jep. Joten mä tässä mietin vielä, että vaihtaakohan se kuinka paljon sitä, mitkä sillä on aloituksessa, kun se oli viimeksi Matchup ja Skizor. Ja sitten äsken mä kokeilin, että tarviiko mun otella uudestaan niitä jätkiä ennen sitä, ja kävin nopeasti siellä. Niin ilmeisesti ei tarvi, ja silloin se aloitti Matchupilla ja Slowkingilla, joten tässä ei oikeastaan voi tietää, millä se aloittaa. Joten mä ajattelin, että mä voisin ottaa saunavihdan. Ja ihan niinku vaan tehon vuoksi. Ja Adelsonin niin se pystyy lyömään oikeastaan mihin vaan, mikä sieltä tulee. Todennäköisesti. Joten eiköhän noin mennä. Ja mä sain joku miljoona rahaa siinä, kun mä grindasin ja kävin ostaa ihan jäätävän määrän näitä kaikki hiilausjuttuja. Ne on noit bitter-hässäköit, mitä mä en vitti normaalisti käyttää, kun ne laskee Pokemonia happinessia, mut tää on viimeinen bossi, niin ei sillä oikeesti mitään väliä. Kyllä ne saa niin paljon happinessia siitä, kun ne tappaa sen bossin. Joten eiköhän mennä kattelemaan. Ja nyt jos ei voiteta, niin sitten mä en tiedä mitä mä teen, kun mä oon grindannut nyt näitä varmaan no tänään jonkun 5 tuntia, ja sitten vielä edellisellä kerralla, kun mä grindasin, niin varmaan 3, vai joku 8 tuntia melkein. No niin, ES-kadehan se siinä. Mukavaa nähdä, että tulit takaisin. Alkoi vähän huolestuttamaan, että vähän alkoi pelottamaan, että alas pelkämään minua, että sitä. Alasko vähän devastoida pikkasen? Sitten Mega-evoluutio siihen väliin ollaankin munamiesistä tuota. Että ei muuta kuin laitetaan homma tulille ja hypi tässä mukavasti. Ja niinku munamies konsanaan ja sitten. Sitten otetaan juomista ja siperheät evise. Devise sen päin melkein. Ja nyt tulee Salamence ja Slowking. Ei helvetti, mitä mä teen. Mä en valmis, mun keho ei ollut valmis Salamencelle ensimmäiseksi. Mut nyt mun ei pitäis kuolla yhdestä noille koko ajan. Voisko mun ottaa melkein Quick Love tälle saunavihalle, että se varmasti olisi ensimmäinen. No homma yksi. Nukutetaan Salamence. Homma kaksi, laitetaan vaikka Reflekti. Mä viittin vaihtaa suoraan. Mä haluan nähdä osuus tuo mun sleepboarderi. Jos ei, niin sitten mä oon saman tien aika eeppisessä kuusessa. Jes, osuu hyvä palikka saunavihta. Voidaan homma. Jos meni vitsi ohi, niin kattokaa tätä varjoa. Se on jännä muotoinen. Olin täällä mainita joskus aikaisemmin. Hyvin todennäköisesti olet. Jaha, Shadow Ball. Tuo oli vissi jo ihan sairas ätäkki. Mutta tää on aika paska. No joo. Mä vetäsin sen reflektin. Sitten vittu kun mulla ei oo tota enää Sunnydaytä tiimissä. Eikä Lead Seedia ollut täällä ikinä. Olikohan tolla? En mä viitti kokeilla. Jos sillä on se juttu, että se ei pysty nukahtamaan, niin sitten homma kusahtaa vähän. No Psyche tekee yllättävän paljon. Ja nyt Giga treenataan. Tässä jos tulee tilanne, että mun tarvis nukuttaa tili, no ei taida tulla, kun mä krittasin. Nyt tää menee aika hyvin. Mä nyt halusin varmistaa, että tää ei kusa enää toisen kerran niin pahasti.
Mä en muista, mitä mä oon päässyt sen pienempään. Saattaa olla syynä se, että silloin tuli vaan pysäyttöä paljon useammin grindaamaan johonkin, kun ei löytänyt joku paikkaa. Ja pelkästään sen takia tuli overlevelediksi. Niin se saattaa olla niinku yksistään jo syy siihen, että miksi mun ei tarvinnut silloin hirveästi vissiin grindata, koska mä grindasin vahingossa. Toisin kuin nyt, että mulla oli ihan sopivat levelit sille, että tässä oli mun mielestä ihan jees vaikeustaso näissä bosseissa muuta, varsinkin tässä vikaspaikassa. Plus sitten siellä maailmanlaisessa labrassa, missä Eni oli. Niin siinä oli ihan jees vaikeusaste, mutta nyt sitten tää level cappi, tai sitä mitkä levelit nää vastustajana, niin nousi aika paljon se level kurve pamahti ihan täysin käsiin, kun täällä on yhtäkkiä oli niitä reippaasti yli 10 leveliä parempia. Ja nytten ykköshomma on nukuttaa Skizor, ja kakkoshomma on totta näin periaatteessa. Mä en tiedä, saa heikin slowking, ei se varmaan tee oikeesti yhtään mitään, mutta jos se tekee mitään, niin okei, joo, ei se tehnyt mitään. Se on saattanut ehkä pienellä teorialla, ehkä no joo, nyt hommat kuin se. Mä olis pitänyt hiilata. No joo, katsotaan kumpi sieltä kuolee. Mä rupeen siinä kohtaa hiilaamaan, kun mulla on 3 jäljellä. Niin mä rupeen käyttää niitä revival herbejä. Mä nyt en viitti vielä, koska mulla menee vuoroja siihen, kun mä alan kikkailemaan. Ja nyt mun paras veto on laittaa penaltiina, kun se lyö kaikkein kovimpaa tohon Skizoriin. Mulla ei oo yhtään tuli-iskuu tiimissä näin tällä hetkellä. Laitetaan penaltiina tulille ja sekin oppi recoverin tässä yhdessä vaiheessa. En tiedä tekeekö se loppupeleissä mitään ja sinne meni saunavihta, no joo, oli se pääs nukuttaa yhden ja grittas yhden kerran ja no joo. Kyllä se kohta tulee varmaan takas, kun mä hiilaan se. Ja ajetaan vaikka tuomio, jos siis ei ainakaan sen aikaan pitäis kuolla mihinkään, koska toi salame se kuoli. Niin ei pitäis enää olla hirveesti ongelmia. Ja tappi metelmässä just silleen kivasti tässä. Mä en tiedä pysty matsin aikaan net siirtelemään näköjään. En mä kyllä ois halunnut sen puoleen. Sutkevap osuu varmasti, joten se. Koska meteormassa saattaa mennä ohi, niin se ei oo hirveen kivaa. Ja Heightsome Kick tonne Skizorin suuntaan. Ja nyt osu, yes. Ja nautinpa yli puolet lämää. Nyt sen kunniaksi otan jomaa. Unohdin nostaa mitään siistimpää, niin mulla on vettä, joka oli vielä minuutti sitä ainakin kylmää. Ja nyt se on aika haaleet. En tiedä mitä tapahtuu. Suhteellisen kuuma tunnelma saattaa johtua siitä. Et tulee slugging. Ja erittäin hyvä, että toi slugging kuoli just äsken. Koska nyt sen skillswappin jutut meni vituiksi. Ja mulla on penaltina tiskissä, niin mä pystyn vetäisin sen Heightsome Kickin siihen. Ja mitäs tota noin sitten. Reflekti meni pois. No se ei itseasiassa ole auttanut vielä ihan hirveesti, mä otin sen yhden Shadow Ballin verran. Ja nyt tekis periaatteessa mieleitä varmaan päälle tuon Slakingin, mutta tekisikö mieli päästä eroon tosta Skizorista, kun se äsken boosti itseä. Eiku aini Silverwindi on fyysinen tässä. Eipä käynyt kyllä mielessä. Totta noin. Pitää olla parempi vetää ihan super varman päälle tuon Slaking helvetti. Paitsi että se on nopeampi näköjään. No joo, selvä. Eli mä tarvin melkein ton saunavihdan, että mä voin voittaa sen. Jee, kivaa. Laitetaan Boreallas. Ja nyt sitten mä alan hiilaamaan. Toi tuomio saa mäiskin menemään ja tuolla Borealtaan mä rupeen hiilaamaan, koska se ei tällä hetkellä tee hirveesti mitään, kun se kuolee yhdestä. Noniin. Olen kusessa.com. Enää 2 Pokemonia. Tää meni vähän liian nopeesti tähän pisteeseen. Mut tota noin, katsotaan sitä tekeeks tää mitään. Olisiko attack boostin vaikka? Jos ihan fine. Se maistuu kyllä aika hyvälle. Harvi mulla ei explosa niitä. Okei, ei tullu. Noniin, sitten. Seuraava homma. On meteormässätä uudestaan Slakingia. Ja revival herpata saunavihta ja seuraavaksi varmaan penaltiina. Ei tää ihan hirveen helpoksi mennyt nytkään, kun toi Skizor pääsi vähän leikkimään, kun mulla ei oikein oo mitään fiksua sit vastaan tähän. No joo, okei, mä oon ihan vittu täysin kusessa. Voi vittu. Mun täytyy ehkä käy... Voinko mä käyttää 2 itemiä vuorossa? Mä en
mä oon vissiin kokeillut ikinä. No ainakin tuolla on nyt tuo laughing around tällä vuorolla, niin se ei sentään tapa multa näitä molempia. Jos mä oikeesti hävintän nyt, niin mua hävettää aika helvetin paljon. Koska mä valmistaudun tähän oikeesti useamman tunnin. Ja nyt jos mä feilaan tän, niin... Aika vitusti vituttaa kyllä. Sehän tarvii olla. Ja nyt todella fiksuinta tehdä slutke pomp siihen. Ja mä voisin yrittää nukuttaa skisorin ehkä. Ehkäpä. Tai sitten... Vaan hiilaan penaltiina. Koska jos nää saattaa kuolla molemmat tällä vuorolla, jos käy huonosti. Oi jes, käytti X-tätäkin, elikkä jommankumman vuoro meni. Oi perse, silloinkin Forestroid, okei. Tää meni just aika vitusti vaikeammaksi. Paitsi että se ei käyttänyt Slakingin Forestroidia. Ja kaksi temiä näköjään voi käyttää vuorossa. Joten mä jollain vuorolla hiilaan kaksi Pokemonia henkiä kokonaan. Niin silloin mulla on paremmat chanssit selvitä. Ei jotenkin... Joko mä en muista tästä, mulla ei ikinä käynyt mieleen, että voi hiilaa kaksi yhdessä vuorossa. Ja nyt tän Psyche, Machampiin ja Sleepboon ja Skizoria, nyt mulla on vielä yksi varapokemoni. Ja hyvä saunavihta, erittäin hyvä. Sieltä kunnon isänmaalliset, rehelliset suomalaiset löylyt sinne suuntaan ja... Ei kannata nukahtaa, muuten saunaa sit saattaa käydä huonosti. Nyt kävi näin. Ja sit pamataan Tuomiossi paikalle. Ja... Psyche, aha, kritti, vanha kunnon. Sori Arska, nyt tänään kävi näin. Olit sentään oikeat sukupuolta, et siinä ei tullut penalti. Ja tota noin. Sitten tulee Tyranitar, joka on... Ei missä! Ei tuossa jopakevaan! Ja sit sieltä tulee... Ustreami. Ei tuon mä vihaan kyllä Sandstormia. Tämähän superasettuma. Jäbälänä... Well, this escalated quickly. Tämähän meni nopeasti. Nimittäin... Masteripallo. Pokepallon kanssa vaihdetaan, että tuota... Ja saunavihta... Jos on tehdä vaikka läpällä Gigadrainin, niin tuohon ihan sama. Nyt heitetään... Normaali pokepallo. Kyllä. No niin. Ja... Oho, sehän jäi. Mites se noin? Ja sitten on enää yksi Pokemon jäljellä. Okei. Täydellisestä katastrofista... aika nopeeseen voittoon. Mielenkiintoisesti vaihtui. Jos toi mun Slipper ei olisi osunut, niin mä olisin ollut super paljon pahemmassa kusessa, koska multa on saattanut kuolla helposti vielä kaksi Pokemonia lisää. Joten mulla olisi ollut ehkä pelkästään Tuomiossi. Mutta tää kyllä omalla tavallaan pelasti minut, tää teki ihan mielettömästi lämää tässä matsissa. Että kun mikään ei oikein teho tuohon Skizoriin vissiin. No, ei ole muu vissiin vaihtaa tosta noin ja... Vaihdetaan vaikka penaltiina. Aika sama. Koska toi Skizor ei tapa Tuomiossi yhdestä. Niin mä en rupee tällä hetkellä hiilaamaan vielä muita. Ellei toi nyt herää ja tapa penaltiinaa yhdestä, joka on mahdollista. Ei ollutkaan, jes. Nyt se ensi vuoro on kyllä tuhoutu. Ellei se on nopeampi. Ai voi vittu, kun ei toi tee mitään. Sandstorm. Vanha kunnon. Perinteinen. No, hypermimikä ei tee mitään, joten Meteor Mass ja Hydjump kikki kokeillaan. Jaa, olen Skizor, olen vitusti nopeampi ja Hadouken, ei kun itseasiassa oli Shoryuken. Okei, no, ei toi Skizor nyt ihan vielä voitettu kuitenkaan. On tää saunavihta sentään nopeampi, niin päästään tätä taas kohta rehelliset suomalaiset isänmaalliset työmieslöylyt sille. Aha, se meni ohi. Toi Sandstreami tai Sandstormikaan ei tee niinku mitään sille. Joten yritetään sit Meteor Massaa ja yritetään nukuttaa se. Oisko mitään? No ei oo. Ei ois mitään. Ei se mitään. No sinne meni melkein saunavihta. Meillä on vielä yksi vuoro aikaa kokeilla nukuttaa se. Okei, tääkään ei tee mitään siihen.
On aika siistiti. Oh no niin, asiaa. Huomioissa ei mennyt läpi. Tuli ulkomaalaisia vahvistuksia meidän joukkueeseen. Ossi on kyllä ihan suht rehellinen suomalainen perinteen nimi. Vetäs tässä nyt Sleepwater, osuisko? Ei osu. Nyt ei johtuisi tosta Sandstormista. Mä en tiedä Sandstormista niin loppupeleissä mitään, paitsi että se on vitun ärsyttävä. Niin, saattaa hyvin ollakin. Tää sit on vaan ihan älyttömän huono säkä. Otetaan joku suhteellisen eppistä, kyllä voittaa 1v1. Ja semmoseen Pokemonin, joka on ollut tiimissä kaikkein vähiten. Pitäisikö olla eeppinen ja jättää hiilaamatta ja kokeilla? Jotenkin niin... Haluan mä riskeillä. Uskalla. Vakia motherfucker, nyt lähdetään kokeilemaan. Jos toi krittaa minut yhdessä, niin hävettää. Joo, Tuomi Ossi kestää kuin työmies konsanaan ja... Nyt vetää tosta ihan työmaa, kun tästä palaa jotain menemään ja... Se on siinä! 1v1. Ja plus 3 ätäkkiä nyt ja... Hei, missä on lisää? Antakaa lisää. Ei kestä missä. Joo. Mitäs nyt kävi? Hei, Vise hävisi. Mites tämä on mahdollista, minun ultimaattinen Pokemoni? Joka ei itse asiassa lyönyt kertaakaan huomioon. Osaat muuten lentää näköjään. Tulee sieltä ja... Silloin kanssa toi... Aha, työmies. Vanha kunnon Dukingi. Aha, sit sieltä tulee kans Gandalfi. Gasp. Ei, älä, vie se pois. Plz. Räjäytän sinut. Tää räjäytä sinä. Tämä ei lopu tälleen ensi kerralla. Minä vielä raunioitan sinut ensi kerralla. Minä lupaan sen. Yes. Helikopteri, jossa ei ole kuljettajaa eikä laskeutumisalusta juttuja, tulee sieltä. Näemme vielä joskus. Minä vielä vetoa, että Shadow Pokemon jutut jatkuvat ja... Joo. Nyrillata. Sinne meni. Well, that escalated quickly. On muuten... En mä ollut ikinä ajatellut toi näyttää näin tyhmältä toi kohta. Se taisi olla hommaa. Mutta ei. Välttämättä. Kyllä. Joo. Ja mikä se siellä oli? Sä olet legendaarinen Pokemonin tuona. Ei toi, kaikilla on väärät äänet. Oita tota, minä kyllä heroininen silmä. Ei kun taivas. Ja taidat kyllä ansaita hänen tueen. Minä kyllä kriminaali, että tota... Skottilais vapaa jotain. Vanki kiuttyy. Oh, katsominen. Lehdysten, tämä minunkin ohi. Joo. Aha. Oh, it's so close. Näyttäkää mulle. Miksi se lentää tosta uudestaan? Jee, siellä se menee. Heittää se masterpallo. No joo. Se oli sit vähän niinku näköjään siinä. Alkaako tästä kuitenkin lopputekstit? Manabuyamana Akihikomiura. Siinä oli Pokemon Colosseum, joka taisi olla aika näppärästi 25 jakson mittainen. Nyt kun ollaan vielä kovin jätkiä, tarkastetaan, ettei varmasti mennyt väärin toi summa. Ihan oikein meni. Ei huono. Oli kyllä hauskempi peli kuin mitä mä muistin. Kun sen takia mä pelasin alun perin ensiksi Gale of Darknessin, koska mä muistin, että tää... No ensimmäinen juttu on se, että silloin joskus mulla oli tavallaan vähemmän aikaa rekordaa. Vai mulla nytkään ihan hirveesti aikaa on, mut kuitenkin. Niin. Se, että tässä pystyy tallentamaan vain tietyissä pisteissä, se silloin häiritsi. Ja sitten se, että Gale of Darknessissa on parempi Pokemon-valikoima, ja niinhän siinä onkin. Mutta sitten, kyllä tässäkin sehän periaatteessa riittää, että saa 6 Pokemonia tiimiä, vaikka kaikki muut asian perseestä. Että näin tämä toimii. Ja siellä on nyt niitä huonoja, siellä on Skiplumi, joo, pikkulutunen Skiplumi. Siellä se heiltelee sitä
kukkaakin vasti siinä menee, no niin. Ja siis tota noin, siis joo. Ja siellä on Ruselia, heiluttelee kivasti siinä ruusuja, menee oikein, oikein näppärän näköisenä menee siellä sitten. Juh, elikkä siis, joo. Oli mielenkiintoisempi kuin mitä muistin. Tai juonikin oli unohtunut aika laadukkaan hyvin. Ja tähän nyt on muodostunut melkein perinteeksi, että mä pelaan ensin jonkun pelin kakkososan ja sitten ykkösosan. Se on tapahtunut useamman pelin kohdalla. Mutta no Pokemonissa sille ei ole mitään väliä. Ja mä tässä just ennen kuin rupesin rekordaamaan, en tiedä kuinka ajankohtainen tämä on esiin vaiheessa, kun tämän näette, niin pistin tommosen äänestysjutun tulille, että mitä läpipeluuta haluaisitte nähdä seuraavaksi. Ja mikäli ette ole nähnyt sitä äänestystä vielä, niin mä linkkaan sen tämän videon descriptioniin. Ja mä voin itseasiassa, mä luen vaikka ne vaihtoehdot vielä tähän näin, ei nyt niin hirveen... No, luetaan nyt tähän näin. Tää menee lopputekstit hyvin jännä. No luetaanpa itseasiassa järjestys, kun ne tällä hetkellä on tässä listassa, mitä niitä on äänestetty. Hardcore Nuzlocke, ykkösenä, mikä yllätys. Sitten Kirby 64, Crystal Shards. Itseasiassa toi on aika yllättävä, että se on kakkosena. Sitten Walking Dead kolmosena. Sitten Assassin's Creed 2 loppuun. Sitten Batman Arkham City. Joo, tälleen. Sitten Sonic 4 loppuun. Ja viimeisenä Beyond Two Souls, joka on aika yllätys itseasiassa mulle, koska se on aika hyvä peli. Mut tosiaan, niin mä linkkaan ton tonne, että... Ja tossa ei välttämättä ole kaikki vaihtoehdot, mitä on. Tossa on vaan, mitä tuli mieleen nytte. Aha, sieltä pamahtaa vielä viesti. Käydään katsomassa. Mitäs sieltä pärähti? New system. Okei. Eli me saadaan... Itse asiassa me käydään hakemaan se systeemi vielä tähän. Ei tässä nyt niin kauan on mennyt. Otetaan tosta noin. Käydään siellä Underissa vielä pyörähtämässä, niin me nähdään se. Mitä helvettiä lisää viestejä. Gigantin tarjoukset. Joulutarjoukset. Big Guy. Kidneck for Trapper to Pokemon Spot. Pyrite. Full Story and Person. Mitäs tota helvettiä sitten? Minä luulin, että mä loppuin tähän näin. Mä nyt käyn siellä Underissa. Ja jos tässä on olevina vielä jotain hirveästi tekemistä, mitä mä epäilen, niin mä voin tehdä vaikka jonkun Bonnerin. Mut käydään, ei siis ei Bonnerin, vaan joo kyllä juu, elikkäs. Elikkä varmaan ymmärsin. Niin, noin. Käyn hakemassa nyt sen listan, missä näkyy vissiinkin kaikki Shadow Pokemon, mitä multa vielä puuttuu. Ja sitten olisi vissiin jotain siellä pyritessä. Mut se päättää nehän hirveen tärkeet olla, kun peli on läpi. Ja voi oikeastaan kiinnosta hommata kaikkia Shadoweita. Koska mä oon joskus hommannut ne kaikki jo. Ja se nyt on ihan hirveen suurella prioriteetilla tässä vaiheessa tälle niinku viimeisen jakson viimeisillä minuuteilla. Niin käydään vielä tsekkaamassa. Tai sekkaamassa, ei kun se olikin nettaa. Joo, jees. Annappas nytten infoa. Eipäs antanutkaan infoa. Katsotaan sitten. Snaglist. Aa, niin joo, siis kyllä aivan. Tässä näkyy jotenkin tälleen kivasti, että mitkä puuttuu. On itseasiassa aika paljon nappaamatta. Kyllä. Jonkun verran juttuja. On tässäkin niin loppupeleissä ihan jees vaihtoehdot. Jos tykkää vesipokoja, niin sitä aika paljon. Mutta tuota kyllä, juh, elikkäs näin pois päin. Nyt painutaanpas vaikka jonkun mestan talletuspisteelle. Vaikkapa. No, mennään sitten vaikka täältä pois. En mä tämän paikan talletuspisteelle, mä tää ihan hirveä mestä. Mä tää haluun lopettaa tätä läpipeluuta. Mä menen ehkä muualle. Niin tuota noin. Tuntuu tosi jännältä, että tää loppu, kun tää kuitenkin kesti jonkun aikaa. Se johtui kyllä siitä, kun jossain vaiheessa oli jonkun mittaisia taukoja sun muuta. Tää on se mesta, missä mä vietin jonkun viimeiset 8 tuntia tässä pelissä, kun tuli vaan... Itseasiassa tää on periaatteessa ihan hyvä lopettaakin. Tää on ihan siistinäköinen paikka. Tähän pääsee ihan mukavasti
istuskelemaan ja puhumaan yhteisestä tulevaisuudesta Pokemonien kanssa. Get the fuck out of here. Nyt mennään tallentamaan vielä. Vihoa viimeisen kerran. Kyllä sinä vähän rapeet 24 tuntia meni. No joo, vähän jos rapeet on 42 minuuttia. Eli 25 tuntia pamahti siihen mukavasti. Itse asiassa aika jännästi, että nää jaksot on loput puoli tuntia. Ja elikkä periaatteessa puolet matskusta on niinku hävinnyt ihan tietämättömiin, kun on pitänyt grindata tai jotain muuta sössötystä, kun 25 tuntia 25 jaksoa, niin se on ihan mukava suhteessa. Ja saa heittää vapaasti kommentteja, että oliko tää tiimi ihan hanurista. Ja mitä olette itse ottanut joskus Colosseumissa ja tähän on täällä häpeämässä. Ja näin poispäin. Joten ei tässä oikein muuta kuin Colosseum oli siinä. Minä kiitän katsojia ja muita ihmisiä, jotka sitten varmaan on kuuntelijoita. Tai jotain muuta. Kyllä, ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Menkää juomaan kahvia minun puolestani. Hei.